Onks täällä vihu? Onks täällä vihu? Mitä et henki, se oli tuuri, eikä meinaa kyllä kauppaa. Eiks tantut kuole sun haavoihin, eikä kukaan tuu sua auttaa. Mä tein se stainless steel, rostumaton rautaa. Jossa oot Eikö vittu mä torveista? tein oma juttu, en mä nois mainaa. Diamond teeth, vaikka en ollu mainaa. J ei mieti, vaan lipasit painaa. Pitää alkaa kompaa, kaivaa kentällä niinku Teemu Pukki. Ikkuna auki ja sprayatään utsi. Dashas nopee, niinku strutsi. Skiimas koon mut jalasen suksi. Annoin tykkiin nenä turpoo ku Pinokio. Sä niidi tikki, me lähetään outiin ätsikaa. Tuotat jätää splitti, en oo soke mut kana stikki. Se on fire kun mä hyppään mikkiin. 247 mä polttaa hittiin. Gang gang, mun broidi on all about business. Don't run, don't trip, ei jätetä witness. Flow on sairas, flow on sickest. Mun rams is straight from kitchen. Sä tiedät se on GBG, pasko jengi 1v3. Fiilis ku Rondo, packing heat, sun young G menee 60 deep. Kentällä niinku pallotelli, kuli, palloteltiin. Kuka niis katos ensin? Osa kädet ylhäällä. Sellis, pidataan X3 180. Ne kysyy miksei niin, swingasi uusiks niit veitsii. Katsasi uusiksi viisi. Minut, sen jälkeen mun kaveri ja sen jälkeen pöllii meidän auto ja lähtee vittu. Niin, paskaa täältä palaa. Steam-URL.